Jaakko Estola. Sota-aikainen yksikkö oli sininen brigaati ja siellä kolmas patteristo. Sotilasarvo sodan jälkeen kapteeni. Päivän muistan hyvin tammikuun 16.43. Oli tullut lunta edellisenä päivänä, jo sitä edellisenä päivänä haudat oli täyttyneet ja minua koitettiin ampua jo silloin edellisenä päivänä, että luoti pamahti ihan tuossa korvan vieressä ja sen tietää, että silloin kun tulee hirveä ääni, kova ääni, ihan kuin vieressä olisi, niin luoti ei mene kovin pitkältä. Seuraavana päivänä oli taas Korsusta toista metriä, oli matkaa sinne tulejohtopaikkaan, niin rauhallisesti meni ja ajattelin, että näkösuoja on tässä kohtaa. Ja en pitkälle ehtinyt käydä, niin pamaus kävi taas. Minähän putosin siihen lumeen, että verta tuli suuhun ja mä ajattelin, että jaha, että tämä on mennytkin sitten vähän pahemmin, mutta ihan melkein normaali olo oli, vaikka mies oli siinä sitten ammuttu. Se osui kauluslaattaa. Siinä oli Vänrekin tähti, sai niin kuin toisen tähden siitä pikkusen sen alapuolella. Justiinsa meni tästä solisluun yläpuolelta. Silloin mä ajattelin, että siihen olisi pitänyt kuolla, mutta hirveä verimäärä, kauhea verimäärä siinä tuli sitten. Ja tässä haavoittumassa oli yksi vaihe vielä. Se oli lauantai-päivä ja oli semmoisessa huoneessa, jossa tuli näitä pahimmin kai sitten haavoittuneita ja siinä oli hoitaja ja sitten hän sanoi, kun on saunapäivä, että voisitteko te olla täällä nyt yksin? No kaikki, siinä oli neljä miestä, kaikki oli mukaan hirveän hyvä kuntoisia. Sanoi, että totta kai me tässä pärjätään ja kun se Lotta oli siitä lähtenyt, niin mua alkoi kutittaa. Kauheasti täällä kurkussa kutitti ja normaalisti ihminen sanoi, että mutta ei voinut ajatellakaan, ei voinut minkään näköistä röhinää, päätä ei voinut kääntää, ei lihakset toiminut, kun halusin katsoa naapuria, niin tästä otin kiinni sitten ja kädellä ohjasi ja silloin minulla oli hätä. Oli hirveä hätä, että millä mä saan ilmaa. Sitten kun hoitaja tuli, niin pääsi kertomaan, että tässä nyt ei henki kulje. Tukehtuu mies, niin sitten tuotiin välittömästi happinaamari sitten. Ja oi, se oli ihana tunne. Oli kun raittiin se ilmaa mennyt, kun pikkusella vedellä sai happea ja kaikki se painajaistunne, mikä siinä, se oli ohi. Mies oli ikään kuin terve. Joidenkin kohtalo sodassa on se, että joutuu tai pääsee sinne etulinjaan. Ja olla siellä etulinjassa ainaisen uhan paineessa, nukkua ahtaassa korsussa. Ei se häppöstä. Ihmisarvosta elämää se ei ole. Sotaa tottu. Vähitellen tottu. Nimeni on Heikki Mälkki. Olin kesällä 1944 reservin vänrikki. Joukkueen johtajana jalkaväkirykmentti 25 eli piikkirykmentti.
pieni hetki marssilla Säiniöstä Taliin, tuolla Viipurin itäpuolella. Joukot olivat valvoneita, väsyneitä, huonosti ravittuja ja pitkistä marsseista kuluneita. Monet pojat eivät pystyneet jalkineita pitämään jalassaan, koska jalat olivat jo pahan rakoilla. Ja eräällä mäen kumpareella siinä tuli näkyviin Viipurin linnan torni ja siellä oli punainen lippu. Se oli vaikea hetki. Jollain tavalla toivo oli sellainen, että siinä pystyttäisiin pitämään puolemme, mutta rintama siirtyi sitten hiukan kauemmas ja se onneksi kesti. Mutta tämmöinen nuorelle miehelle, 20-vuotiaalle joukkueenjohtajalle, niin se oli ehkä se kaikkein vaikein taival se. Kyllä siinä nyt tuli mieleen, että nyt on sitten taas Karjala menetetty ja ehkä kaikki muukin menetetty. Mutta seuraavana päivänä se arki oli sitten taas edessä. Siellä toimittiin niin kuin sodassa toimitaan, ei siinä mitään. Se tunnekuohu meni ohi. Sota on paha asia. Se on joskus välttämätön. Mä puhun nimenomaan puolustussodasta, mutta se on monelle ihmiselle ylivoimainen kestää ja kaikille vaikea. Nimeni on Irma Lähdesmäki ja olen sota-aikana ollut IV-lottana. Terijoelle sattui semmoinen tapaus. Mä en ehtinyt olla siellä kuin noin viikon. Siellä tuli Kronstadtista tykistökeskitys. Se oli niin kamalaa, että meillä oli opetettu siellä siipikarjanhoitokoululla, että jos jotakin tämmöistä tapahtuu, niin pitää heittäytyä maahan ja panna suuhun joku kapula, ettei kuulo mene. Ja sen verran älysin, että heittäydyin maahan ja puita kaatuili ja risuja tuli päälle. Ja mun täytyy sanoa sitä, että kyllä mulla meni kädet ristiin ja että tässä kun se minun kohtaloni on. Ja äiti tuli mieleen, aivan niin kuin sotilailla, äiti ensimmäisenä mieleen. Meidät osa oli jo lähetetty aikaisemmin pois sieltä Papulanmäeltä, mutta juhannussaattona mä olen ollut viimeisenä lähtiänä kuorma-auton lavalle. Pakattiin kello 6 aamulla, että nyt lähdetään. Piti pakata siis tavaransa, mitä niitä nyt oli mukana. Ja me ajettiin sillä kuorma-autolla kaupungin halki ja täytyy sanoa, että se oli surullista näkemistä. Siellä niitä väsyneitä sotilaita, sen näki, että ne oli väsyneitä, kun ne käveli. Ja niillä oli kiväärit olkapäillä ja toiset kaatuilivat ja niitä makasi siinä kadulla. Ja mulle jäi mieleen erikoisesti, kun alkuovet oli alkoholiliike ja ovet oli rikki. Sieltä oli pullot särkyneet ja ne koettiin kadulta ne väsyneet sotilaat saada nestettä vähän kielellensä ja se oli jotenkin niin surullisen näköistä. Se tuntui kauhealta, että semmoinen voimakas vyöry sotilaita tulee ja meillä on vaan ne väsyneet sotilaat siellä Viipurissa. Se jollakin tavalla herkisti mielen, että nyt tämä on kyllä loppu, että miten tämä päättyy. Mutta
ajateltiin, että kyllä meistä IV-elotista oli pidetty kyllä huoli, että meidät vietiin sieltä pois, mutta kyllä semmoinen kauhea säälin tunne oli niitä sotilaita kohtaan. Sille ei voi mitään, sitä ei voi kuvata oikeastaan sillä tavalla, mitä nyt kuorma-autolavalta nähdään, että ne joutuvat raukat, nehän perääntyvät sieltä ja olivat väsyneet. Olivat, sen näki sen väsymyksen. Se on kauheaa. Nyt se näkee televisiossa, mitä se on. Nyt te katsotte televisiota, niin te näette, mitä se on. Siinähän on aina hengenmeno päällimmäisenä. Ja kodit hajotetaan, pommitetaan ja ihmisiä sieltä kivikasasta, niin sieltä etsitään sitten ihmisiä, onko eläviä. Se on niin kauhea se sota, että sitä ei kyllä... Tulee ihan kohta veet silmiin, kun ajattelee sitä, että mitä se on. Sakari Sippola, sodassa korporaali panssaridivisioonan jääkäripataljona kakkosen ensimmäisen komppanian mies. Siinä kuutterissa oli heti sellainen, että meidän pataljoonan ei pitänyt lähteä hyökkäykseen silloin 14. päivä kesäkuuta. Mutta kun me tulimme siihen etulinjaan ketjussa koko pataljoona, niin siinä oli jalkaväkijoukolla hyvin harva miehitys. Me kysyimme sitten, tai joukkuejohtaja kysyi, että onko edessä vielä suomalaisia vai ryssiä, niin ne sanoi, että tästä kun mennään eteenpäin, niin sitten kaikki on ryssiä. Ja no mitenkäs nuo kenttälinnoitetut asemat, niin ne sanoi, että no he menettivät ne, että jos on ehkä 200 metriä, niin joukkojohtaja sanoi, että no me otamme ne sitten haltuun heti. Ja niin lähdettiin sitten hyökkäykseen ketjussa, joka ei ollut kyllä tarkoitus ylemmän johdon taholta, että me olisimme siinä vaiheessa lähteneet hyökkäykseen. Ja tultiin sitten 200 metriä enemmänkin. Yhtäkkiä on venäläisiä hyökkäysvaunuja rivissä. Me juoksimme aina vaan, niin sitten pisti putket alas ja pamauttivat. Siinä munkin vierestä kaverilta lensi pää ja toinen itki, mutta toisella puolella samaa ikäluokkaa, ja mä sanoin hänelle, että sitten, että älä samperi itke, että luulevat, että me peljätään, että kun ajattelin, että kun nuoria ehkä halveksitaan, niin että ei näytetä sellaisia oireita ollenkaan. Ja sitten joukkueen varajohtaja sanoi mulle Kessu, että kuule, kaikki muut on perääntynyt, me olemme vaan täällä, että nyt lähdetään. Ja mä sanoin, että tämä on haavoittunut, että meidän pitää saada se mukaan. No ei, haetaan sitten myöhemmin, mutta nyt lähdetään, ja niin peräännymme sitten. Sehän kuuluu sodan olemukseen, että vihollista ammutaan ja vihollinen voi kuolla ja itsekin voi kuolla. Ja kun vihollisen kuolleen vainajan näki, niin se ei herättänyt mitään tuollaisia suuria myötätunnon väristyksiä. Mutta jos näki oman vainajan, niin se kyllä oli karmea
kokemus ja ajattelin, että olipa sillä huono tuuri ja kyllä mullakin voisi olla huono tuuri. Ja kyllä mullekin voi käydä tuolla samalla tavalla. Se kai oli sitten aiheutti sen, että tietyllä tavalla suhtautuu tilanteeseen, että kaikki on arvaamaton. Olen Erkki Mäkilä, sotilasarvo on sotamies ja 3. prikaatista. Siinä kävi heti niin kuin jouduttiin sinne 4. pataljoonaan rintamajoukkoihin, niin oltiin Korsussa, kun tuli täysosuma. Ja ne, jotka oli ulkona, ne kaikki haavoittu, mutta minäkin olin sisällä, niin ei ollut kuin vähän aikaa oltiin pökerryksissä, niin se oli sillä siisti. Mutta se oli semmoinen alkupaukku tälle. Et sen takia se Korsu kesti, kun se oli voitu tehdä rauhassa takalinjaa. Ja se oli aika uuskin. Niin etulinjan Korsu ei varmaan olisi semmoista kestänyt. Sitä oli pökerryksissä. En mä nyt osaa sanoa kuinka kauan, mutta ensin oli tosista, että oli hiekkaa kaikki suut ja korvat täysin. Ja ovi lensi ulos ja se meni karmeineen ulos se ovi. Ja että jonkunlainen paine siellä oli. En mä, kun olin nuori poika eikä näy niin jälleen, mutta ei siitä mitään traumaa jäänyt. Että. Se on vasta jälkeenpäin ihmetelty, että lähellä oli. Niin. Kun sitä käytiin siellä katolla katsomaan, niin siinä tosiaan oli semmoinen onni, että se oli osunut aika isoon kiveen. Että jos se olisi jotenkin mennyt kivien rakoon, niin se olisi tullut varmaan korsuvasti, mutta se räjähti siinä isossa kivessä. No siihen alkoi tulla sitten porukkaa, kun ne näki muualta, että sinne tuli granaatti, niin ne oli hämmästyneitä, että täällä ollaan hengissä. Siis ne oli aivan varma, että se granaatti tuli sisälle asti. Kun oli niitä viety pois, ne haavoittuneita, niin satuin katsomaan. Oli pölkky, semmoinen kirveellä, mihin hakataan klapia. Niin siinä pölkyn päässä oli peukalo. Irtonainen peukalo oli siinä. Että oliko se silloin, kun se granaatti tuli, niin jotenkin, että kun se hakkas klapia. Niin, mutta se oli ihan nätisti siinä pölkyn päällä se peukalo. Se talvi, kun vietettiin etulinjassa, niin se oli semmoinen rauhallinen lohko, että siinä ei oikeastaan tapahtunut mitään. Siellä pari kertaa yössä oltiin vartiossa 2 tuntia kerrallaan ja enkä mä edes koskaan nähnyt venäläistä siellä. Mutta tietysti näin, kun ne ampui ja tämmöistä, mutta siis ihan näköpiirissä ei ollut, että se oli niin rauhallinen. Yleensä se on semmoista joutilana oloa tai semmoista odotusta, ja kun sotamies ei tiedä, koska sillehän ei kerrottu mitään. Se vaan kulki muiden mukana. Ei sille sanottu, että huomenna mennään sinne tai nyt tehdään tämmöistä. Että se vaan näkyi, kun muut meni, niin sinne mentiin perässä. Että semmoinen odotus ja tyhjän olon semmoinen se oli. Nimi on Reino Kurvinen, sotilasarvo alikersantti. Palvelin sota-aikaa JR9 toisessa pataljoonassa.
Minä olin juuri silloin vartiossa, kun kerran tuli sieltä naapuripesäkkeltä. Ja konekiväri syyti kuullaa sitten siinä. Se ensin heittää granaatin käsikranaatin ja sitten keskitys tulee korsujen ja linjan väliin. Jotta niin kuin estettäisiin sitä saapumista sinne. No sillä kertaa ei onnistunut vihollisella se sieppas. Kyllä se yllättävästi se tulee, ei sitä huomaa. Se vaatii erikoista valppautta vartiopaikallakin. Ja mitä huonompi keli, niin pitää enemmän vielä olla valppaamisi. Se enemmän pyrkii niin kuin huonolla säällä sitä vankia niin kuin sieppaamaan. Se oli vähän jo hämärää. Niin kuin menin konekiväripesäkkälle vartioon ja sitten arvoin, että perruu vähän ylemmäksi, koska se oli alemmas sinne se. Ja tarkkailin sitä maastoa ja siellä annostupakat annettiin, niin minäkin siellä opin niin kuin tupakan polttoja. Sytytin tupakan, niin heti laukesi räjähtävää kuulatus. Se oli virhe mulla, että sytyttää siinä. Olisi pitänyt siellä alempana montussa sytyttää se tupakka. Vaan varjelus oli, jotta ei 10 senttiä. Minä sitten seuraavana päivänä katsoin se ihan tarkalleen, missä seisoi siinä nurkassa. Ja missä oli siihen vähän niin kuin rimailla varustettu ne juoksuhaudat, jotta ne ei multa viere, niin kato mihin kohti se räjähtävä kuulla tullut. Tässä se oli kyllä aika tipalla, että vain ei vielä ollut päivät luettu. Niin. No ei se mitään kivaa sota kyllä ole. Siellä on henki ensinnäkin vaarassa ja toista lähimmästä pitäisi tappaa. Vaan tietysti se sitten, koska omakin henki on tärkeä, niin toinen joutuu aina siinä niin kuin maaliksi, vihollinen nimittäin. Veikko Määttänen, ylikersantti. Meitähän oli alun perin ilomantsilaisia varattu Ilomantsin rintamalle RP-11. Sitten meidän vapaaehtoiskomppania, joka käsitti 2 joukkuetta. Sitten oli siltavartioita ja muita niin, että Ilomantsissa oli kaiken kaikkiaan noin 1150 puolustajaa. Ne silloin, ainakin ylemmät esikunnat, olivat sitä mieltä, että meitä on niin paljon siellä, että me voimme tehdä aktiivisesti hyökkäyksiä sinne itään. Mutta viimeisenä päivänä, silloin marraskuuta, kun talvista alkoi, niin sieltä tuli koko divisioona 18 000 miestä. Minä olen sanonut, että justiin se ensimmäiset, kun ampuvat PC-tykkilöillä ja konekiväärillä me oltiin, niin se on outo tunne. Pojat sanoivat sen tulikaste. Kieltämättömästi se on outo tunne. Niin. Ja mehän jouduttiin sitten perääntymään ja oltiin Nuorajärvellä siinä ja monessa kohden. Meidän vapaaehtoisen komppania, me olimme Möhkössä 4. päivänä. Ja 7. päivänä tulivat venäläiset panssarit, siinä oli silta, se räjäytettiin. Meidän komppania joutui maantiestä, yksi ryhmä oli oikealla puolella ja muu komppania sinne vasemmalle. Siinä oltiin 9. päivään asti ja siinä peräännyttiin sitten seuraavalle jokilinjalle. Se on suurin onnettomuus maalle ja ihmisille. Ei kukaan voi vihata enemmän sotaa, vaan joka on itse ollut siinä mukana. Mutta on eri juttu, jos
maan itsenäisyyttä uhataan, niin silloin on tartuttava aseisiin. Olen Antti Henttonen. Talvisodassa palvelin Andrean suojeluskunnan riveissä. Jatkosodassa palvelin 4. rajajääkäripataljoonassa Syvärillä ja Aunukseen kannaksella ja Pohjois-Karjalassa. Sitten kun summa murtui helmikuun 12.13. päivä, Viipurin suojeluskuntapiiristä kerättiin pataljoonallinen meitä nuoria poikia sinne. Yhdessä yössä vietiin. Meiltä Andreasta lähti 30 pojan joukkue. Meidät vietiin Leipäsuon maastoon 4. rajakomppanian aukkoja täyttämään. Me olimme siellä 2-3 vuorokautta. Jouduimme torjumaan yhtä hyökkäystä. Muistamme, kun ilta pimeällä venäläiset urata huutaen lähestyivät tankkien tukemana. Silloin me saimme käskyn Vändikiltämme, että pistimme päälle. Mutta kävi niin, että nämä 4. rajakomppanian kokeneimmat miehet olivat kaivaneet kangasmaastoon monttuja ja sieltä he kasapanoksilla ja polttopulloilla saivat nämä rintaman edessä tulleet tankit palaamaan. Silloin jalkaväki pysähtyi, urahuudot loppuivat ja porukka vetäytyi takaisin ja me vapauduimme. Olimme saaneet käskyn panna pistimet päälle, mutta emme joutuneet kokeilemaan mitä me olisimme tehneet niillä. Mitäpä me nälkäiset, viluiset, sotilaskoulutusta vailla olevat pojat olisimme paljonkaan tehneet siinä. Niin kuin me sanoimme, että meidät olisi varmaan jyrätty siellä silloin. Se oli meidän pelastuksemme. Se tuli niin yllättäen se meno sinne, että me lähinnä värjöttelimme pakkasessa, kovassa vilussa ja nälässä, kun meillä oli muonana vain, ravintona vain taskusta löytyvät nekkileivän palaset. Siihen tottui. Kun ne jälkeenpäin ajattelee, niin ei siellä summassakaan hangilla maatessa, matalassa lumikaivannossa maatessa, niin ei siellä oikeastaan pelko tullut mieleen. Jännitys tietysti oli mielessä, miten tässä käy. Mutta siihen tottui. Yllättävän pian siihen tottui. Ja niin kuin antautui kohtalo huomata, me olemme nyt täällä. Meille käy niin kuin on sallittu. Sitä ei pysty oikein kuvaamaan sanoilla. Se pitää itse kokea. Voin sanoa, että se on ihmeellistä, että se ei lamauttanut meitä poikia, vaan me sen kaiken paineen ja pelonkin keskellä me halusimme tehdä sen, mitä kuinkin pystymme. Me halusimme ikään kuin korvata miehiä. Niin Franz Kragel, kersantti, jalkaväkirykmentti 61. Olin saanut lomapaperit käteeni iltapäivällä ja sitten kello 18 tuli lomakielto. Tuli kovat taistelut ja oli läpimurto naapuri
yksikön kohdalla. Ja siinä oli kovat taistelut. No, kun nämä taistelut loppuivat, niin meille tuli yksikön ohje, että pitää suorittaa välimaastotarkastelua ja tarkkailla sitten, ettei ole mitään tekeillä uusia rynnäkköjä. Ja näin minä olin mukana yhdellä partioretkellä ja siinä sitten jouduin käskystä hakemaan jonkun esineen. En muista, mikä se oli, sillä mä kun käännyin ympäri, niin olin yhden puun lähellä, missä oli putkimiina. Ja se mä sekoisin siihen ja haavoitun. Se repi mun oikeaa reittä aika kovasti ja mulla on vielä reidessä noin 40 sirpaletta jäljellä. 14 on leikattu pois sodan jälkeen vuosien mittaan ja nyt on oikeastaan sirpaleet olleet aika rauhallisia. Vuonna 1982 niin sattui sellainen juttu, että mun kieli meni ihan turvoksiin. Ja sitten mä sain painettua sen kitalakeen ja näin, että siellä on musta läikkä. Ja koitin sormella siihen ja totesin, että se on kova aine. Ja kävin kaapilla ottamassa pinsetit ja otin pois sen mustan kappaleen. Ja se oli sirpale, joka oli 4 millimetriä pitkä, ihan terävä kärki ja 0,8 millimetriä tämä toinen pää. Se on tietysti ihan, sanoisin, oma henkilökohtainen asenne siinä, että ottaako sen sillä tavalla, että tämä on nyt tällainen tilanne ja eikä ajattele sen syvempää sitä asiaa, vaan toteaa vaan, että tässä ollaan ja näin jatketaan. Minä olen Matteus Viktori Aittooja, syntynyt Vuhoksella. Täytän toukokuussa 1996. Ensimmäinen taistelu oli Sallassa. Ensimmäinen päivä heinäkuuta ylitettiin raja 24.00. 4 aikaa kaatui ensimmäiset suomalaiset siinä. En ollut mukana siinä, enkä minä haavoittunutkaan siellä Sallassa ollessa. Minäkin pelkäsin niin komeita ja huomasi, kuinka moni pelkäsi. Joku upseeri pelkäsi niin kovasti, ettei pystynyt johtamaan ollenkaan. Että sitä me vähän halveksittiin, että ei sillä lailla voi. Kyllä ihminen pelkää, mutta se pitää voittaa se. Ja komentaja puhuu tästä itsekin, että hänkin pelkää, mutta hän voittaa sen pelkonsa. Että täytyy pystyä vastaiskuihin ja muihin semmoisiin. Kyllä sitä vähitellen siihen tottuu sitten ihminen, että kaiken kestää. Se on semmoista, että jompikumpi kuolee, saattaa kuollakin.
Aira Kojo, Pikkulotta. Siellä oli joku mieshenkilö, joka kertoi, minkälainen määrä laitetaan niihin kaasunaamareihin. Ja se oli vähän meni niin kuin semmoisena hihnatyönä, että yksi teki sitä, seuraava teki näin. Ja sitten aina 6-7 henkeä oli niin kuin semmoinen työryhmä. Sitten vaihdettiin aina, että niin kuin tuli vähän vaihtelua, että se, joka oli ollut ensi purkissa, niin se sai laittaa sit seuraavaksi sen sideharson ja ne hiilet, aktiivihiilet. Ja sitten se meni taas eteenpäin ja sitten ne kerättiin sinne yhteen nurkkaan, joka siellä oli pahvilaatikoita muistaakseni. Ja sitten laitettiin niin, että ne oli kaikki hyvin rivissä. Se oli vähän niin kuin luonnollista. En mä pitänyt ainakaan sitä. Ja siellä sitten puhuttiin, että näistä asioista ei sitten kerrota kaupunkilaisille. Sen mä muistan, että mitä varuskunnassa tapahtui, niin se oli vähän niin kuin oma yhteisönsä. Ja siellä kun tehtiin tätä kaasunaamaria, niin mä varmaan nyt vasta muutaman vuoden aikana mä olen edes kertonut, että mitähän niille on tapahtunut, niin, koska odotettiin, että tulee, tai pelättiin, että tulee sinappisota. En mä tiedä, olisiko ne auttanut, mutta joku oli tutkinut, että kuitenkin se aktiivihiiri on semmoinen, joka suodattaa niin, ettei se ole myrkyllistä. Meillä pommitettiin yksi hevostalli, niin mä nyt muistan, oliko siinä 68 vai 78 hevosta sisällä. Ja me asuttiin rakennus 9, niin se oli semmoinen, olisiko nyt 2-30 metriä meidän talon seinästä, niin meiltä meni, me oltiin onneksi edellisenä iltana, meidät oli otettu pois ja viety meidän kesämökille, niin pommitus tuli, ne hevoset kuoli tietysti suurin osa niistä, ja meiltä meni ikkunat ja ovet sisään ja raplingit putos, että sen jälkeen me oltiin sitten Merenlahdella 16 kilometriä kaupungista. Me oltiin siellä sitten evakossa. Meillä oli yksi Säilän perhe meidän kanssa samassa pikkumökissä. Niin äiti katsoi ikkunasta, että tuolta tulee tuommoinen musta tumma hahmo suksilla meidän rantaa. Ja ne mun äiti ja se säiläntäti rupesi itkemään. Se oli pappi, joka ilmoitti, että säilän sitä oli kaatunut. Se on ihan kauhea se on. Mutta se, että ei saa menettää niin kuin järkeä, että täytyy niin kuin, jostakin syystä tulee semmoinen sisäinen voima, että ei lähde niin kuin tyhjän perään sitten juoksemaan tai muuta. Että kyllä siellä oli monta semmoista tilannetta, että jäi miettimään, että onko se niin, että jollakin ihmisellä on vaan kohtalo, että nyt se kuolee tai on näin. Olen Olli Vuorio. Majuri sota-aikana olin jalkaväkirykmentti 6. ja viestipataljona 5. Kyllä silloin nuorta vänrykkiä hirvitti, kun ajattelin, että joudutaan todennäköisesti sotaan. Ja se koulutus, jonka oli erukoossa saanut, niin se oli aika heikkoa, koska kurssi oli niin tavattoman iso. Meitä oli 1500 kappaletta, että siellä ei joutunut muuta kuin ani harva junailemaan kurssin aikana. Mä en joutunut kertaakaan. Ja sotahan sitten alkoi ensin Aunuksen suunnassa,
ja IR-6 oli siellä rajalla. Varsinainen hyökkäysvaihe alkoi vasta elokuun alkupuolella. Semmoinen Teerimäen murros oli ensimmäinen, joka piti ylittää. Siellä vastaan tuli niin kova tulitus, että meidän täytyi sieltä avonaiselta murrokselta vetäytyä takaisin. Ja siinä rinnallani ensimmäinen joukkojen poika, kun kaatui, olin saada shokin. Tällaistako tämä sota on? Tässä on henkivaarassa. Kokemustahan ei ollut yhtään. Tämä oli ensimmäinen kerta, jossa joutui joukkoita johtamaan. Mutta ne joukkojen varusmiehet, ne olivat olleet melkein 2 vuotta palveluksessa. Että ne oli erittäin hyvin trimmattuja valiojoukkoa ryhmänjohtajia myöten. Että luotin heihin, että heidän kanssa pärjään. Ja hyökkäysvaiheen aikana sieltä Ruokolahdelta Valkeasaareen niin oli muutamia tilanteita, joissa oli tiukka tilanne. Yhdessä vaiheessa Tietävälässä niin pataljoona oli vähän toista vuorokautta motissa. Elävästi jäi mieleen, kun yhtenä iltana niin Vänrikki Tirkkonen söi ison kiven takana rautaisannosta. Hän sanoi, että älä nyt, että huomenna tulee ruokaa, älä syö. Se oli kielletty, ettei sitä saa syödä. Hän sanoi, että huomenna minä en tarvitse. Ja kun lähdettiin liikkeelle, niin hän kaatui ensimmäisenä. Että hänellä oli ilmeisesti jonkinlainen tuntuma, että näin tulee tapahtumaan. Ja se järkytti. Hän oli ensimmäinen joukkojohtaja, joka komppaniasta silloin kaatui. Hyökkäysvaiheen jälkeen oltiin puolustuksessa Valkeasaaressa. Ja Aleksandrovskassa oli semmoinen eteen työnnetty tukikohta, jossa mä olin joukkueeni kanssa. Ja syyskuun puolessa välissä niin naapuri hyökkäsi sinne ja meillä oli pakko vetäytyä siitä. Minussa yhdellä kaverilla sanoi, että juoksen nyt. Monta kymmentä vuotta jälkeenpäin olin puhelinyhteydessä, että pelastit henkeni. Mutta sitten mä sain toisen joukkueen vahvistukseksi ja käskyn, että oli otettava se tukikohta jälleen haltuun. Ja se oli semmoinen tilanne, että niin kuin ensimmäistä kertaa tuntui taisteluinto tosiaan. Juosten mentiin sinne. Oli päällystäkin päällä ja matkan varrella mä tunsin, niin kuin joku olisi nykässyt päällystäkin helmasta. Sitten kun se tilanne rauhoittui, kun saatiin se tukikohta jälleen haltuun, niin totesin, että manttelin helmassa oli luodin reikä. Se oli mennyt jalkojen välistä. Sellaista, johon toivoisi, ettei kukaan koskaan enää joutuisi. Se hengen vaara on niin suuri. Ja sitten mulla oli semmoinen tuntu, että mä en kaadu, mutta mä voin haavoittua. Ja mä pelkäsin, että se ottaa kipeätä silloin. Mutta onneksi en saanut sen armoa. Olavi Sorvari, alikersantti, olen palvellut tietysti ensiksi koulutuskeskuksessa ja Pion B33 ja sitten pisimmän aikaa JR7 ja JR7 pioneeriosastossa. Ensiksi pyykkäs maataistelukoneet aivan matalalta. Me oltiin joku neuvottelu, meillä oli siinä, oli se yksi meidän väntikki nokalla siinä ja jotakin siinä neuvoteltiin ja
yhtäkkiä tuli tuota pujelattujen korkuella, niin ne aina kun konekiväärit paukkuu ja mahtoi niillä olla pieniä tykkiäkin, mutta Vänrikki vaan huusi, että hiljaa kaikki, älkää liikkuu yhtään. Ja meitä suojasi se vähän, kun se oli vanha pelto, niin se, siinä oli katajaspuskia, niin kun me oltiin siellä jäykkänä tuota, niin kauan, kunnes ne lentokoneet meni ohi. Jotta se, ne ampui kyllä koko ajan, mutta ei tullut meidän porukkaan. Se voi sanoa, että se oli shokki vähän aikaa. Sellaista ei oltu nähty niin Suomen rintamilla, että on tuhansia tykkiä rupeaa yhtäkkiä puhumaan tuota sieltä. Ja sen takia siellä, ne varustukset ei kestänyt yhtään siellä. Että ne oli heti tuota, heti, ja varsinkin tänne sitten Suomenlahden rannalla, sehän sieltä murtikin. Meidän lohkolla nyt vähän aikaa viivyteltiin, että se ei ihan heti, mutta kyllä se siinäkin pahaa jälkeä teki. Ja sitten vasta kun päästiin Siiranmäkeen, niin sitten ne oli, saatiin ne kaikki taas järjestykseen. Siiranmäki hän kesti, että sitä ei Vihollinen saanut murrettua. Että. Kyllä se Siiranmäkikin oli paha paikka, kun tuota, minä joudun virittämään siinä 60 HV-miinaa, kun jalkaväki tuli pois, niin siinä kyllä piti pitää tuota hermosa kurissa, että sitä oli kyllä kaksi varmistajaa, jotka koko ajan ampu vieressä tuota. Sanotaan nyt, että ne oli varoituslaukauksia, kun savua oli joka paikassa, niin eihän siinä nähnyt, tuleeko sieltä vihollinen vai ei, mutta kun ei siinä koko ajan sitten ampuja. Se oli sellainen se vanha-aikainen miina, niin siinä on kaksivaiheinen se tuota, viritys, niin tuota, siinä meni 2 minuuttia aina sen miinan viritykseen. Mä 60 miinaa viritin 2 tunnin aikana, niin tuota, jotta nyt kun minä kävin tuota, jotta kyllä se varmaan oli, on ollut vähän järkytys, kun minä voin noin vähän yli 10 vuotta sitten kävin siellä, niin kun mä katson sitä, missä niin mä olin miinottanut melkein mennäisi tulla itku. Että emme ainakaan silloin sota-aikana tuota, ei muista, että ei siellä tullut, ei mulle tullut itkua sota-aikana. Että kyllä mä sen kestin, mutta sodan jälkeen se oli jo pahempi tilanne. Siinä mekin jouduttiin luovuttamaan sen takia, kun tuota, Viipurin suunta petti. Ja se oli, kato, niin kaukana siellä Viipurissa, niin sieltähän oli lähettävää tuota, ei siellä voi. Ja Änruutihan oli, en minä sitä ole Änruutia itseltään kuullut, mutta mulle yksi everstiluutnantti sanoi, että Änruuti piti sitä pahana, kun tuota, piti luovuttaa. Ensiksi voi, ei pystytä vihollinen torjumaan, niin sitten joudutaan lähtemään. Että tuota, tuli päämäistä määräys, että peräännyttävä Äyräpään harjolla. No se joka tapauksessa, että leikki on kaukana. Ja kovissa paikoissa, niin tuota, kyllä siellä vähän rukoillaan. Tuota, rukoillaan sillä tuota, minäkin joudun, oikeastaan oli minun tehtävä aina lukea tuota päivän tunnussanaa pojille. Tuota, siellä ei muuten lauleta tuota elämää juoksaudoissa, eikä semmoisia, että kaunis on kuolla joukkoseessa. Oikeastaan siellä ei lauleta ei mitään, että se tuota, kyllä mieltä on lauluääni pois siinä aikana. Että kun oikein on riittinen tilanne, niin kyllä kaikki on vakavia ja kaikki kuuntelu, kun meillä oli annettu niin kuin sellainen kirja, jossa oli joka päivälle aina tunnussana. Ja se oli sanottu tai lukea aina tuota sitten joukko-osastossa. Nimeni on Olavi Aulamo, kersantti, ja palvelin 3. eli sinisessä prikaatissa radiosäkteenä. Se oli kyllä aika muista. Nehän oli aina 10 päivän välein.
se ensimmäinen ei ollut niinkään kuin siinä oli semmoista taukoa. Niin kuin. Mutta sitten seuraava varsinkin, tai siis se viimeinen lailla oli koko ajan, koko yön. Aina tuli uusia koneita. Ja IT ampui kuin vimmattu. Ja tuntui, että ne ei saa mitään aikaiseksi. Jälkikäteen vasta olen lukenut siitä, että se oli erinomaisen hieno torjunta, joka kyllä siitäkin se osoittautui sikäli, että sinne Santahaminen lähelle mereen tuli niitä pommeja paljon ja sitten myöskin itse sinne Santahaminaan. Sitten venäläiset laski semmoisia, luultiin, että ne on ilmatorjunnan häirinnäksi laskuvarjoilla, semmoisia kirkkaita fosforipommeja. Ne kuulemma olikin semmoisia kohdistus sitä varten, mutta tuntui, että ne ei putoa ollenkaan, tuli hyvin hitaasti maahan. Ja sitten aamulla me niitä sitten kerättiin. Se oli amerikkalaisia kuulemma ja hienoa silkkiä ja kukin temppasi itsellensä, mutta pisi aina kaappiin, mutta kyllä se oli turhaa touhaa, kaikki takavarikotiin pois sitten. Se on jäänyt mieleen, kun yöhävittäjä ampui pommikoneen alas ja muistaakseni se räjähti siellä ylhäällä. Ja siellä sitten tuli tieto, että on tulossa joko laskuvarjon sotilaita tai sitten tätä lentäjiä, että nyt niitä pitää lähteä etsimään. Ja kun mä olin ryhmänjohtaja, niin uusia 260 alokkaita oli, niin sain kommentoinnin niin ryhmä ja sinne pimeää metsää lähdettiin etsimään. No, eihän sieltä mitään löytynyt. Itse se ryhmä hajosi siellä pimeässä metsässä. Lopulta olin yksi ja olin kadettikoulun semmoisessa, jossa harjoiteltiin aikaisemmin mekin, niin käsikranaatin heitto ja siinä oli semmoinen katos. Oli siellä piilossa, ne oli aika pieniä pommeja, mitä sinne tuli, mutta niitä sitten räjähteli kyllä siinä ympäristössä. Kyllä se pahalta tuntui kyllä. Ja se tosiaan, kun se näytti sieltä, että se on koko Helsinki palaa, mutta ei se sitä sitten ollut. Ja tosiaan selvistä suurin osa niistä, valtaosa meni mereen niistä, kun se oli semmoinen sulku ammuttiin eteen. Ja lisäksi siinä oli, silloin oli keksitty semmoiset granaatit, jotka räjähti, oli fosforia tai jotain, niin samalla siis valtavan leimauksen niin räjähdys, niin se pelotti niitä lentäjiä, että ne kaarsi pois jo ennen kuin ne pääsi ihan kohteeseen. Mutta emme sieltä semmoista ja tiedetty mitään. Jaa, sitä kun itse oli silloin niin nuori, sitä ei sillä lailla ajatellut kuin näin jälkikäteen. No kokonaisuutena ei niinkään pelännyt, että esimerkiksi omaa kuolemaa ei niinkään, mutta kyllähän tietysti kansankohtalo pelotti, mutta sitä niin omaa kohtaloa ei sillä lailla, kun oli poikamies ja isänmaallinen tunnelma oli kaikki aina ja ja kyllähän me siis ei tiedetty tätä tosiasiaa, että me ollaan tosi tiukilla. Se tuntuu, että kun kyllä Suomi pärjää. Nimeni on Lars Löylund, sotilasarvoltaan luutnantti. Minä olin alusta asti mukana, koska 30. päivä marraskuuta 1939 Helsingin ensimmäisessä pommituksessa minä haavoittuin. 500 kilon pommi putosi noin 20 metriä minulta ja minä tein maailman ennätyksen pituushypyssä, joka ei ole koskaan hyväksytty. Lensin koko Arkadian kadun ylitse. Haavoitun siinä olkapäähän ja sain pieniä sirpaleita myöskin päähän.
Minä tulin ensimmäisenä potilaana Punaiseen ristiin kello 3:15. Siellä tämä oli suuri yllätys kaikille. Ei otettu nimiä, ei mitään, vaan pois. Ja seurauksena tästä niin vanhempani olivat aika huolissaan minulta, koska ei ollut mitään tietoja, ei sairaalassa, ei poliisilta, ei mitään. Minut leikattiin sitten kello 1:30 yöllä. Lääkäri sanoi, että valitettavasti tämä tulee tekemään pahaa, koska meillä ei ole mitään nukutusaineita. Keskuslääkevarasto pantiin kiinni 5:00 iltapäivällä. No, minua leikettiin ja se tuntui aika hyvältä. Sitten hän katseli, että miten vanha se on. Minä sanoin, no minä olen 16-vuotias. No missä sä asut? Mä sanoin, asun tässä aika lähellä Mekelinin katu 16. No silloinhan sä voit kävellä kotiin nyt sitten. No, minä tulin kotiin, soitin ovikello ja äiti tuli avaamaan, kun hän näki minut kaikki vaatteet veressä ja itsekin, niin hän pyörtyi siihen heti. No, se oli se, mutta ne olivat iloisia siitä, että kaikki oli hyvin. Mutta tämä ei ollut niin helppo koko tämä juttu, sillä kuukauden kuluttua niin tämä haava olkapäässä, mitä minulla se pahenisi märki vaan ja yhtenä joudun sairaalaan ja maanantai aamupäivä lääkäri sanoi, että valitettavasti meidän on amputoitava käsi, että tämä ei ole. Tiistai aamulla, kun lääkäri kävi kierroksella, hänellä oli mukanaan ruotsalainen lääkäri, joka oli tullut vapaaehtoisena. Hän kiersi siinä, kun hän katseli jotain haavaa ja tuosta, hän sanoi, että anteeksi vaan, mutta minä olen just tullut Jenkeistä. Minusta tuntuu, että minulla on sellainen lääke, että koitetaan nyt, jos tämä auttaisi. Ja tämä oli siis niin suuri, se oli yksi sulfa tuntematonta Suomessa siihen aikaan. Sota on maailman tyhmin asia. Pitäisi pystyä keskustelemaan, jos on erimielisyyttä, että siinä on. Ja se, mitä minua ihmetyttää, se on tänään, että uskonto määrää, mitä maailmassa tapahtuu. Ilmari Koppinen, yliluutnantti. Sota-aikana palvelin puoli vuotta Rajajääkäripalvelun kuutosessa ja monessa muussakin paikassa. Oli täydennys upseerina, kun Majeski ja Murolen pataljonat menivät Murmanin radalle. Se matka oli, ei se 100 kilometriä ollut, mutta vähän sinne päin. Se luutantti, jonka kanssa me hiirsi perässä, sanoi, että hänellä on täällä povessa kirje Mannerheimilta Majeskille. Että jos hän kaatuu, ota se kirje ja vie perille. Ja siinä käskettiin, oli niin, että kun piti aikaisempi käsky ollut pitää rataa hallussa 3 päivää. Nyt ei tarvitse, ei pidetä 3 päivää, vaan tehdään ne tuhotyöt siellä Venäjän toimessa alueelle ja nopeasti pois. Ja tosiaan me saimme sitten kiinni sellaisella järvialueella, joka oli siellä. Olisiko 5-6 kilometriä radalta ja siellä mä saan joukkueen vehdettäväksi ja joukkueen vedin sitten komppanian mukana sinne radalle ja siinä pioneerit räjäyttivät rataa
Kahden kiskon väliin laitettiin panos ja yhdellä panoksella meni kaksi kiskoa. Ja sitten katkettiin sähköpilveitä ja muita. Mutta näimme sieltä, mitenkä tämä toinen porukka, joka oli etelämpänä, oli tuhonnut Venäjän armeijan varastoja. Ne on komea tulipalo siellä näkyy siellä järven takaa. Ja tämä oli venäläisille ihan yllätys. Se on niin yllätys. Ne oli jopa vähentänyt miehistöäkin sieltä Maiguban kylästä. Ja nyt kun sitten pois tulimme, niin me emme saaneet pysähtyä, vaan hiihtää. Kun me hiihdimme, niin tuntui niin kuin mä olisin unessa hiihtänyt. Oli niin väsynyt. Mutta ei siinä sitten, kai se jotkut kavereista jo täytyy nostaa, että ei saa maata, vaan täytyy hiihtää. Ja kuitenkin sitten välillä tuli Venäjän lentokoneet pyöri meidän päälle ja me makasimme liikkumattoman niin kauan kuin ne koneet pyöri, niin pensaan juuressa, etteivät ne nähneet. Mutta sitten kun meillä oli hevosia, meillä oli vajaa 300 hevostakin mukana, niin nämä ei osannut olla hiljaa ja ne sai muutaman hevosen tapettua koneesta. Ja koko porukka hiihti monta päivää ja sitten olimme vielä muutaman päivän sitten siellä vahdissa, että tuleeko venäläinen perässä vai ei. Niillä kerralla, kun me partioretkellä olimme, olimme kolmella tämmöisellä partiolla, me saimme sissimua paketin. Sissimuunassa paketissa oli erittäin hyvää ruokaa, lihaa ja kaikkea. Oli siellä sitten muutama piristyspilleri, jota sanottiin myöhemmin, mutta eihän silloin tietysti mitään vaikutusta, me tiettykään, että mitä se on. Mutta se oli se paketti, se oli sitten hyvä. Siellä jopa kaimisi kahvia, mutta se muuttui sitten korvikkeeksi. Että näin oli. Sotatoimen puolustustoimi on koko kansan tehtävä. Ja siinä ovat tehtäviä niin paljon, että kaikilla olisi jotakin, joka kykenee siinä. Tämä monitehtävinen, se ei tule monta kertaa esille julkisessa mediassa. Ja siitä johtuukin, että oli niin monessakin paikassa, mutta vielä on monta monet tehtävät, joissa en ollut mukana. Sotamies Jokinen, Ahti Tapio, 14. komppania ja 3. prikaati, sininen prikaati. No, niitä tuli sitä venäläisiä tätä tietä ylös, niitä oli siinä heiluja, ne pelleli siinä, niin minä pistin konepistolin toimimaan ja aloin pahtaa niitä siinä. Niin, kyllä niitä siinä jo. Jonkunen sitten heitti veivissäkin. Sen takia, kun mä haavoitun, niin mä jäin vangiksi. Kun mä saan sen sirpaleen jalkaa, niin en mä päässyt enää minnekään. Niin venäläistä porukkaa tuli sitä tietä ylöspäin, niin ne nappasivat mun siinä sitten kiinni. Sitten sitä finskia molotettiin siinä koko aika. Sitten kun mä olin siellä kuulusteltavana siellä, niin onneksi mulla oli se kivääri mukana.
ne kysyi multa, että siellä oli joku suomalainen kaukopartioporukka, kun oli ampunut heidän miehiään paljon. Oli minä. Joo, niin, mä sanoin, en mä tiedä, mutta kuulin vaan laukauksia. Minä sanoin siellä ja juu, se sanoi, että heidän miehiään oli taistelussa kaatunut 17. Joo. Ajattelin, että jaha, että nyt on tieto sitten, että paljon siitä oli kaatunut. Siellä rauta viuhahteli ja välillä napsasti kypäräänkin niin, että kimahti, mutta ei sattunut vielä. Että se oli semmoista jännäämistä koko aika. Siellä oli oltava aina pää piilossa ja välillä vähän pamautellakin. Niin, paska reisu, mutta tuli tehty. Niin mä oon Olli Hovi. Ja sotilasarvo on alikersantti. Erikoinen esimerkki siitä, että mun ryhmäni tuli siellä täydennysmies, joka oli nuori ja erittäin pelko, ettei sillä tehnyt yhtään mitään. Minä säälistä sen laiton sitten näytin polun pään, että kävele kilometrin verran, niin siellä tulee JSP, niin ja saa sillä, että minä lähetin. Mä otin sen riskin, että en tästä tule mitään, kun toi kaveri pelkää. Ei se ollut pinnori, vaan mä ymmärsin sen, että se on liian heikko näihin hommiin. Lääkäri oli onneksi samanmielinen kuin minä. Laittoi se hermoparantolaan ja tämä kaveri korvasi sen sitten sillä tavalla viikon päästä kirjoitti minulle komppaniaan kirjeen, että saat tällä kirjeellä syödä kaikki paketit, mitä hänelle tulee. Mutta nyt olen unohtanut hänen nimensä ja tuntuu siltä monta kertaa, että olisi mukava tavata vielä, jos sota jätti hänet henkiin. Mutta en muista nimeä. No se on kunkin esimiehen luonteesta kysymys ja mulla on onneksi annettu heikommalle säälin tunne. Mä tein siinä väärin. Tiesin, että lääkäri lyö sen takaisin mulle, niin mä saan siitä ikävyyksiä paljonkin. Ja siellä täytyy oman järkensä mukaankin toimia. No mä sanoisin, että se ei ole ihmistä varten tehty, vaikka ihmiset sitä joutuu tekemään, mutta kato, ihmiskunta on niin kenkku, että se on itse itselleen tämän sodan aina tehnyt. Ei sitä kukaan muu tehnyt. Ja se on ollut maailman sivun, ettei se ole nykyaikaisen ihmisen tekemää, mutta että kyllä maata täytyy jonkun puolustaa, mutta että se ihminen, joka tämän sodan siis tekee, niin se johtuu minun mielestäni kolmesta koosta. Se on kateus, se on kosto, se on kiima, joka on myöskin ihmiselle annettu. Ihminen näitä kaikkia säätelee. Se käyttää niitä tai ei käytä.
Minä olen Kaarina Peltola ja toiminut sota-aikana talvisodassa muonitus- ja ilmavalvontalottana ja jatkosodassa lääkintälottana. Evakuointitehtävässä oltiin Koivistolta, kun siellä lähdettiin viemään ihmisiä, lapsia ja nuoria, semmoisella, ennen sanottiin hinaaja oli siinä, mikä veti proomua. Sinne proomuun lastattiin ihmisiä, niitä vanhoja ihmisiä ja sekä niitä lapsia sinne proomuihin. Ja itse jouduttiin jäämään sinne viimeiseksi sitten. Että saatiin se kenttäkeittiö sammumaan sieltä, kun ei saanut savua näkymistä. Sitä ei voi sitä ahdistusta ja tuskaa kuvata sanoilla. Kaikki oli jätettävä. Ei tiedetä, mihin mennä huomenna. Vaikka oli kotona kyllä evästä, mutta eihän ne reput semmoisia olleet, mitä nykyään on. Itse tehtyä reppui. Niihin laitettiin sitten, mitä meillä oli. Eihän siihen aikaan ollut paljon näin paljon vaatettakaan kuin nykyään. Mutta ruokaa voitiin ottaa, kun itse leivottiin aina leivät. Ja sitten särpimet, mitä oli kalaa. Mutta ei sitäkään paljon ollut. Ja sitten jos ei ollut, toisille ei ollut mitään, niin jaettiin keskenämme. Me mentiin sitten Oliveden asemalla, kun se härkävaunto on aika korkea, niin kyllä me nuorena pystyttiin ne hyppimään. Nähtiin että ja kuultiin, että Oliveden aseman rakennuksessa oli jotkut juhlat, vaikka sillä oli pimennysverhotkin siellä. Me mentiin sitten koputtamaan sinne ovelle, sinne Oliveden rautatieaseman ovelle koputtamaan, että olisiko teille antaa meille jotain syötävää, tai kun meillä on tuolla ihmisiä tuolla härkävaunuissa. Niitä oli viisi härkävaunua siinä ihmisiä täynnä. Sieltä tuli ovelle ihminen sanomaan, että te ette kuulu tänne. No me sanottiin, että eihän me kuulutakaan tänne. Mutta me tultiin kysymään, että olisiko teille antaa meille ruokaa, kun tässä on näissä härkävaunuissa on ihmisiä, joilla on nälkä eikä niillä ole ruokaa. Se paiskasi ensin sen oven kiinni ja sitten se toi vanhan laskiämpärin, laittoi kylmää vettä siihen. Tässä on teille. Se oli meillä 39 itsenäisyyspäivän vastaanotto. Ei sitä kenellekään toivo. Se on niin ahdistava. Sitä ei voi sanoin kuvalla sitä ahdistusta ja tuskaa, että kun haluaisi auttaa, mutta kun ei ole mitään mahdollisuutta muuta kuin se rukous. Se oli ainoa loppu. Olavi Lösönen, vuonna 26 syntynyt Suistamon Leppäsyrjän kylästä. Sotilasarvo on tällä kertaa kersantti. Ensimmäinen kokemus on sodassa 10. päivä joulukuuta. Meillä oli armeijan majoitettuna, meillä oli riihi ja kaikki tähän armeijan porukkaan. Ja kun kotiin oli Harjulla, niin venäläinen hävittäjäkone lensi. Ja siihen aikaan ei ollut vesijohtoja ja äitini kanssa haettiin korvolla vettä. Ja kuinka ollakaan hävittäjä lenti sen verran matalalla ja ruikkasi pikkusen. Siinä oli pyhämaalla sotilaita, niin
kylmä vesikylpy tuli ensimmäisenä, korvo kaatui minun päälle, kun mä kanssa eteen, että se oli minun kokemus sodasta. 10. päivä joulukuuta 1939 sain ensimmäisen kylvyn siinä venäläistä lentokoneesta. No kyllä sen sillä tavalla opin ymmärtämään, kun katsoi, kun alkoi köljä palaamaan Pitkärannan suunnasta. Meillä oli Pitkärantaa noin 25 kilometriä matkaa, kun talot paloi ja sillä tavalla, että se oli sellainen kauhunäky oli meille, kun venäläiset eteni siinä suunnassa. Rintamahan pysähtyi sitten sen jälkeen Käsnäselkään ja Kolla oli Suistamon pitäjän itäisin kylä ja sinne sitten pysähtyi venäläiset 13. päivä maaliskuuta ja me oltiin silloin evakkona jo Vesannolla. Meidät siirrettiin kotonta pois. 16. päivä joulukuuta lähdettiin evakkoon sieltä ja mentiin sitten Savon sydämeen. Siellä oltiin sitten evakkona. No, mielenkiintoisin kokemus oli sitten, kun kuultiin välirauhan, kun tuli ja tiedettiin, että kotiin jäi, niin oltiin Vesannolla evakkona, niin meillä tuli melkoinen parkuminen ja itkeminen tietysti tuli, että koti on mennyt ja nyt ollaan niin kuin uusilla urilla. Se oli kova kokemus tietysti meidän vanhemmille ja tietysti meille lapsillekin. No kyllä se, jos silloin kun nuorena kokee tuollaisen, niin se tuntuu kyllä melko ihmeellistä, että minkä takia ei voida sopia muulla tavalla kuin sotimalla. Että kyllä sen huomasi kaikessa olemisessa, että kyllä se niin kuin nuori niin sekä vanhempaa väkeä, niin kyllä niin kuin minun äiti vainaakin, niin kyllä se aina iltaisella muisti rukoille, että päättyisi tuo sota.